Hienot. On hienot. Nää arvotaan nyt kohdassa. Esitetään. Kyset on siis puuvilla piposta. Onko laadukkaasti painettu ja toinen on heijastava, toinen on ei heijastava, keltainen hopeinen. Makuasia, kumpi on parempi. Kari tykkäs tästä, mä tykkäsin tästä. Varmaan mulla on tätä nestettä päässä. No niin, kuitenkin. Kari on laittanut tänne pussiin tuota noin niin kaikki arvontakupongit, että katsotaan miten sormi mahtuu sekaan tänne. Voiko vetää sitä ensimmäistä? Voi vetää sitä ensimmäistä. En kato yhtään. Ai se on siinä. Nyt jännittää. Kuka vie pipo? Mitä täällä lukee? Sami me ei vaitsi. Petri Salonen. Oho. Onnea Petri. Onnea Petri. Onnea Petri. Otetaan se tohon tuohon. Ja sit arvotaan toinen pipo. Ja pipon voittaa Maaria Mäki-Tervo. Onnea Maaria. Onnea, onnea. Näin. Ja that's all. Oliko siinä? Se oli niinku siinä. Näin no. Ei makeita mahan täydellä. Mm. Kyllä. Brand Ironit tarjoaa. Joo. Sami tarjoaa. Kiitos. Tein. Nyt lähdetään hommiin. Joo. Tää Jussin. Jussi vai? Tää kyllä vaikuttaa vähän korruptioarvonnalta. Ei ihan virallisesti meni. No. Tunnetko tätä mies? Petri Salon. Tunnen. Joo. Kaikki on tullut. Saanko mä tän keltaisen? Totta kai. Voin mä tehdä tää itsekin niitä lisää. Tumista taas sammuttu.